että ne, jotka ei saa sammumaan tällä yhdellä jauheella näitä pyttyjä, niin se on kaksi harmaat pari ovet ja kaksi kuttuisilla kaasilla. Luonnollista karsintaa kurssilta, huomenna on vahvuus 4, kaikki paikalla. Laita visiiri päälle. Hyvä. Ja kolmannella kun kaavat, niin ota mahdollisimman pitkä taksi. Ihan sieltä päästä asti kiinni. Ja kun kaavat, niin kaavat sen ihan kerralla näin. Et tiru, vaan kerralla. Okei, ja menet siihen lähelle ja kolmannella kaavat. Yksi, kaksi, kolme. Pakki silmää ja... Tää vähän lempää. Mahdollisimman ahtaaks vaikkaa. Yeah, baby, don't you know?
this shit right here. L-I-M-P, Biscuit is right here. People in the house, put their hands in the air. Cause if you don't care, then we don't care. One, two, three, times two, two to six. Jonesing for your fix of the Limp Bizkit mix. So where the fuck you at, punk? Shut the fuck up and back the fuck up while we fuck this track up. Unohtuuko jotain? Keppihanke. Hanke? Oikeesti? Onko parempi sitten, kun raja saavutettiin? Ei ole vielä. Nyt on saavutettu parempi syttymisraja. Elikkä nyt siellä on niinku syttyvä seos, mutta kun siellä ei ole syttymislähdettä tai mennä sytyttämiseen, se ei niinku lähde. Muuten voidaan lähde tuolla. Eli nyt me ollaan matkalla täällä jossakin, eikö niin? Täällä ollaan matkalla näin. Nyt mä lopetan sen kaasusyötön ja laitan sinne. Nosin täällä jossakin. Ja nythän mun pitäisi sitä happea. Joo, tänne menee 100% happea nyt. Että en tiedä paljon sitä menee sinne. Olisiko riittävä? Sekoitetaan piiloon. Se pölypitoisuus sinne pitää saada ensin sopivaksi. Ja siellä nyt on keinotekoisesti tehdään tämmönen pöly. Tehdään tämmönen pöly ja täällä on tuota niin putki ja tää putki päättyy tuommoisen suppiloon noin. Ja suppilon päässä sitten on ihan tuommoista puupölyä. Ja tää ei aina onnistu tää, joskus ei lähde ollenkaan tää palaamaan. Et katsotaan miten tässä nyt käy, mutta tuossa pitäisi olla se puuta, niin se pitäisi olla niinku tuo puupöly pitäisi olla niinku kuivaa ja eikä semmoista, että se on paakkuutunut. Ja sitten kun tästä puhalletaan, niin sitä pitää niinku seppeä susi hönkästä siihen niin kunnolla ja sulla on hyvä niin. Ota semmoinen reilu asento siihen ja kun hönkäset siihen, niin sun pitää tärkeetä on, että saattuu kerralla tuon pöly pölähtää sieltä ihan. Eli se pitää olla. Joo.
Älä vielä puhana. Nopee, niin tuota niin kuin siis... Omaa tahtia sitten, niin katsotaan, saatko tuota... Älä mennä sisään. Joo, niin katsotaan miten käy. Hui, sehän lähti hyvää. Sain mäkin tällaista. Joo, meistä vähän sivuun päälle. Joo, ei kannata sen tulin. Tää on tulin. Niin tota, joko sä laskit? Joo. Aha, onko se menee? Koko ajan menee. Noniin. Elikkä tuota tehdään pistoliekki siihen ja tuota alentysyttymistä vajalla. Se ei ole saavutettu, kun kädet peristi, kun niin kiiri. Vetskari ei toimi. Tällainen mikkihiri päähän, koska tässä on tarjoko. Päähän. Kyllä aika vakuuttunut olla pitää tätä kaasua. Pitäis kohta kuulla. Joo. Joo, elikkä tota... yritetään saada sinne se liian rikas seos ja se voisi olla jossain tuolla, mutta mä en ole ihan varma. Elikkä tuota, kun ollaan tuolla, niin sä hetkesti käytät sytytintä ja toivotat, että se ei lähde. Jos se lähtee, niin sitten meidän pitää taas uudestaan alusta lähteä ajamaan sinne se liian rikas seos. Mä sitten sen jälkeen, kun se on rikas seos, niin minä avaan tuota, niin tuon luukun ja vähän tehostan sitä ilmanvaihtuvuutta. En missä tapauksessa, tämä ei ole happea, kun tämä on ihan tavallista ilmaa. Eli nyt ollaan varmaan täällä syttymysalueen reuna-alueella ruvetaan olemaan. Ja mä haen semmoista tilannetta, että me oltais täällä... Täällä niin kuin... Reilisti puolella. Surma verotitti lähtee sitten viikonloppuun. Hyvää viikonloppua jätkä. Onko se nyt siinä... Tästä se lähtee. Lopetapa hetkeksi. Käytä ihan pikkusen sytytä. Hyvä, ei lähti. Eläkäpä ennen kuin mä sanon. Joo, pistä sytytin päälle. No niin, se oli semmonen jakso. Ensi viikolla sitten tosissaan pääsette vähän näkemään, mitä kaikkea liikunnallista puolta pelastajatutkintoa kuuluu. Ja minkälaisia testejä tämä mahdollisesti jatkossa sitten suoritetaan myöskin tämän opiskelun aikana. Sekä saattaa pieni pätkä tulla myöskin siitä, kun pelastajakurssista 7 opiskelijat, niin käydään vähän ottamassa maksimisykkeitä. Niin katsotaan vähän minkälaista puuskutusta siellä nähdään. Mutta ei mitään, pysy kanavalla ja kiitos kun jaksoit katsoa. Palataan ensi viikolla asiaan. Se on moro.